rivissä. Pienistä teknisistä ongelmista. Nyt Jaajolinoma näyttää osaamistaan verkolla. Tosiaan toinen erä käynnissä. Avauserä meni Tuukalla 6-3. Miten Jaajo pystyy tämän Tuukalan tilanteen selvittämään? Hyvä ykkönen. Hyvin pääsi myös Tuukka siihen palautukseen käsiksi, mutta lopulta sitten tämä hyökkäys lyönti rystypuolelta leijailee pitkäksi. Henkisestihän tämä on jättimäinen game. Tekin tässä kuvissa syöttävän Jaajolle. 40-15, kaksi pelipalloa, 1-0 johtoon avauserässä. Roger Federer konsanaa sieltä tulee yhdellä kädellä. Siinä oli kuitenkin ehkä jopa vähän omakierrettä, eli ei ihan normaali swingi ollut tuossa lyönnissä. Tuo upea työskentelyä kuitenkin. Näin tärkeä ensimmäinen game toisessa erässä menee Jaajolle. Hän johtaa 1-0. Tasana 15. Tässä selostamo aivan tässä Jaajolinomaan yläpuolella ja voidaan sanoa, että mies puuskuttaa jo aika paljon. Tosiaan on erätappio. Miten tulee jaksamaan tämän höykytyksen? Ehtiinkö siinä vielä Ritokoski ehtii, mutta sieltä lennä leppäkörtyä, niin se lentää kiinni ylitse 15-30. Sisällä. Nyt nähdään verkkotyöskentelyä hirveältä. Muus! Ja hyvin tyynästi ottaa. Onko energiaa edes tullettu siinä enää tässä vaiheessa kamppailu? 15-40 kuitenkin Jaajolla 2 murtopalloa. Hiukan on pitkä. 109 km tunnissa yksi kovimmista Tuukan ykkösistä, mutta ihan pysy ruudussa. Ja kaksoisvirhe tähän paikkaan. Jaajo siirtyy toisessa erässä 2-0 johtoon. Onko peli sittenkin kääntymässä? Ajatteliko Tuukka, että homma alkaa olemaan paketissa? Tässä on tenniksen suola myös, eli erä kerrallaan pitää pelata. Ja toinen erä alkaa, peli alkaa
kakkualusta ja hyvin on Jaajo onnistunut nollaamaan tilanteen ja läpi syöttö numero 2. Upea sivukierteinen syöttö tuonne ruudun aivan reunaan ja vakuuttavaa tekemistä. Toinen syöttö S 166 kilometriä tunnissa ja ottelu on kääntynyt päälailleen 30-0. Pokaosumakin, mutta kaikki lasketaan 3-0. Mies on hyvin väsynyt, mutta peli tuntuu kulkua tällä hetkellä Tallinn kolmoskentällä. Lehterit ovat täynnä ja Jaajo on herännyt uudestaan taisteluun hävittyään avauserän. Nyt on Tuukalla tiukka tilanne, hän antaa siellä kommentteja erinäisille medioille. Onko fokus sitten hukassa tällä hetkellä? Vähän siltä vaikuttaisi. Tiukka tilanne. Mutta tämä on ottelu kannalta mielenkiintoista. Se on herännyt jenkiin. Nyt vaaditaan sitten Tuukalta varmempaa peliä. Helppoa virheitä on tullut ja toisaalta Jaajo on kyllä pelannut erinomaisesti. Ja ykkössyöttöprosentti toisessa erässä selvästi parempi kuin avauserässä. Sen turvin kyllä näitä geimejä myös tulee. Ja syöttihän äsken 2 läpisyöttöä putkeen vielä kaiken lisäksi, eli aivan kuin ammattilaiskiertueelta on ollut tuo Jaajon syöttötyöskentely tässä toisessa erässä. Isot ovat paineet Keravan keisarilla tähän neljänteen geimiin lähdettäessä. Ja tässä nähdään nyt ne paineet, ykkönenkään ei tullut toimivan Ritokoskella. Nyt ei kuitenkaan pysy tuo rystyslaissi kentässä. Ja selvästi siinäkin osoite on kuitenkin oikea, eli tuonne syvälle Tuukan kämmen puolelle. Siinä vähän tuommoinen löysä kiinalainen alakierre. Nyt sitten tässä gameissä Jaajon pystyslaissit ovat olleet eivät ole löytäneet perille. Pääseekö Tuukka sitten peliin mukaan? 40-0. Myös perällä on saapunut katsomaan kollegoidensa. Tiedä sitä, kumman puolella hän on. Onko sympatia kuitenkin Tuukan puolella? Te voitte päättää siellä kotikatsomassa sen itse. Joka tapauksessa 2 pelipalloa 1-3 kavennukseen. Ranssissa pelaavalla Tuukalla. Se on ulkona. Näin sanomassa ottelun ero tuomari ja sieltä Jaajo vähän protestoi, haluaisi haukaa silmää, mutta sitä ei ole ikävä kyllä täällä käytössä, vaan näillä tuomioilla mennään. Näin avaus game Tuukalle tähän toiseen erään ja kaventaa 1-3. Yhä edelleen kuitenkin
Syöntömurron edellä on jaajo tässä toisessa erässä. Hyvä ykkönen. Se tuo jälleen suoraan pisteen. Syöntömerkitys on todella valtaisa. Etenkin jaajolinamaan pelissä se kulminoituu tuohon ykkössyöttöön. Oi, mikä lyönti! Kämmen lävitse. Osuu vielä vähän takarajaakin. Ja se oli kyllä tämän päivän ehdottomasti kaunein kämmen sivallus. Kolmekymmentä-nolla. Upeasti pelaa tuukkarita, koska lähtee oikea-aikaisesti verkolle. Ja vähän yrkkiä pystyy. Hänen tyylilleen uskollisena vaatimattomasti. 35-15. Jännittäviä hetkiä eletään Tallinn tenniskeskuksessa. Ei pysy kentässä, tämä jää 4-1. Ei, anteeksi, ei mennä asioiden edelle. Taitaa olla nyt tilanne 40-15 pahoiteltu tästä. Jalkatyö on kaiken A ja O, mutta ristynänti ei pysy kentässä. Tilanne nyt 40-30, eli se oli äsken tasan 30. Nyt ollaan jälleen kartalla. Kiitos ottelun Eero Tuomarin. Pelipallo 4-1 johtoon jaajolla. Sieltä 151 kilometriä tunnissa, mutta monta metriä pitkä. Hetken kuluttaa saadaan ilmeisesti perälläkin tänne kommentoimaan hiukan omia näkemyksiään ja ehkä saadaan ujutettua siinä myös se, että kumpi on hänen suosikkinsa tässä kamppailussa. Ja Jaajo Linnamaa siirtyy 4-1 johtoon ja peli on kääntynyt hänen kannaltaan suotuisaksi tässä toisessa erässä. Nyt tällä hetkellä Tuukka on se, joka tekee näitä helppoja virheitä ja Jaajon peli on yllättävän aggressiivista kovaa ja kovatkin lyönnit. Niin syötöt kuin perusnäinen pysyvät kentässä. Tosiaan toinen erä käynnissä, Jaajo Linnamaa johtaa 4-1. Ja hetken kuluttua saadaan myös Juha Perälä tänne kommentoimaan tätä kliimaksia. Täällä ollaan, Juha Perälä. Miltä peli näyttää? Tuli vähän kesken, niin Tuukka voitti aivan siellä 6-3, mutta nyt Jaajo Linnamaa johtaa 4-1. Niin miltä se näyttää tällä hetkellä, Juha Perälä? Joo, kyllä mä katsoin tuossa autossa ajassa ohjaamassa tänne striimiä. Se oli aika lailla se, mitä mä ennakoinkin, että jaa, joo, se syöttö etu on isompi. Mutta tavallaan sitten se liike on Tuukan etu. Ja kyllä tuossa, kun mä oon katsonut tästä
kymmenisen minuuttia, niin jää jo aika paljon. Sitten se on vaan ihan passiivisesti suorilla jaloilla koko ajan. Ei ole semmoista jalkatyötä missään vaiheessa, mitä tarvitsisi olla. Ja on just vähän semmoista pientä tökkimistä tuolla, kun mä tuossa koitin huutaa tuosta reunalta, että lyö hänelle rystylle, jaa jo slice sinne rystypuolelle ja haetaan sieltä ne virheet sitten. Niin, nyt tuli jo selväksi, mietin tässä, että kumpi on sun suosikki, mutta Tuukka Rintakoski mahtaa olla tällä hetkellä suosikki. No mä annoin lähetyksessä, kerroin edun kyllä Jaajolle, mutta mä sanoin justiin myöskin sitä, että jos eka erään Tuukka vie, niin silloin se on vahvoilla, koska Jaajolla yleensä sitten saattaa olla, että kolmas erä, jos sinne maasti menee, niin voi olla, että siellä pikkasen kondis rupeaa tipahtamaan. Tämäkin on mielenkiintoinen tämä toka erä, että tämä saattaa vielä kääntyä, että nyt on huomannut, että jos Tuukka pikkasen nostaisi tuota rohkeustasoa, niin saattaisi kyllä murtaa Jaajon syötin tässä vielä. Jännä nähdä kuinka käy, mutta tosiaan Jaajo on tässä toisessa erässä ollut aika hyvällä tavalla aggressiivinen ja ottanut hommaa haltuun. Tuukka ehkä vähän passivoitunut, katsotaan miten käy nyt tässä. Uudes game alkaa toisessa erässä. Pari kertaa mä koitin huutaa pikkasen enemmän, että on myös alhaalta, jos lähtee jo, mutta toski oli hyvä. Rauhallisesti otti hyvä ajatus oli siinä mielessä. Ja tässäkin nähdään. Se lähtee nyt verkolle siinä hyvä hyökkäys niitä ylöspäin, mutta Tuukka vielä palaa takas tuonne. Ilmeisesti vähän paineetkin näkyy tossa, että ei uskalla ihan pelata sitä aggressiivista peruspeliä. On siinä totta kai se, että kun saat 4-1 tappiota toka erää, vaikka sä ootkin ekan voittanut, niin sä rupeat vähän mietitsemään, että voi vitsi, jos mä häviin tai toka erää, niin tässä kolmas erä käy, sitten toinen saa momentumia siitä. Mutta tossa erää, jos mä olen tullaan, tässä on lohkeasti tullut, Tuukkikin on hyvä tosta verkolta, ja mun mielestä pystyy vähän paremmin lopettamaan paljon verkkoa kuin Jaajot. Jaajot on paris mässipaikkaa, niin aika hepposesti siihen palloon mennään. Tässä nähdään jälleen kerran. Ja varmasti tuo jalkatyökin, mikä Tuukalla on etuna, niin se on hyvä siellä verkolla. Koska sitten kun Jaajo tulee verkolle, niin Tuukka pystyy hyvin nostamaan yli ja Jaajo on vaikeuksissa niissä koholyönneissä. Nyt näyttää taas vähän vahvemmalta Tuukan kannalta tämä. Ja hänellä tärkeää on myös pitää pallo kentässä, sillä varmasti hän on vahvoilla. Ja nyt nähdään tämä koholyönti ja juuri näin. Siinä oli juuri se esimerkki, tosikin kun Jaajo oli verkolle, niin tosi passiivinen, suorin jaloin vaan tökättiin pallo. Jos hän olisi pikkasen astunut eteenpäin, lyönyt siihen, leikannut kunnolla palloa, niin pallo olisi kuollut siihen saman tien. Ja tossa just nähdään se, että Tuukka malttaa vaan nostaa ylhäälle, jos Jaajo lähtee juokseen, joutuu juokseen, niin silloin huomaa, että siellä on jo pikkasen jo väsyjä ja ei ole se fokus siinä ihan niin kuin rytmillisesti oikein tuossa lyönnissä, vähän niin kuin vaan huitastaan sitä palloa. Hyvä analyysi ja Tuukka kaventaa siis 2-4. Ja nyt on aika iso game tämän erän kannalta, koska jos tämän Jaajo voittaa, hän johtaa 5-2, mutta jos hän hävii, niin sitten taas momentum on Tuukalla. No, jotkut tekee tossakin. Siinä on just se osuusvidessä, että se kerkee mennä se lämpö sinne keskiin. Ja nyt tulee Hepponen kakkonen ja tasa 15. Jaajo elää tuolla ykkössyötöllä, jos ei mene ruutuun, niin vaikeuksia on tiedossa. Nyt se menee. Jännä nähdä, mitä tuo verkkotyöskentely tällä kertaa leveä. Sama homma, kuten huomattiin, ei minkäännäköistä. Ihan suori jaloin seiso ja tökkää vaan palloa, eli ei sitä noin lopeteta siitä, mutta onko sitten vähän väsymys ja varmaan pieni jännitys. Ja tässä on just se, että tavallaan nyt Tuukka vaan pitää elossa. Vaikka se onkin tappiolla tällä hetkellä murrolla, niin se ei merkkaa näissä peleissä vielä mitään. Se on juuri näin ja nyt tuntuu tällä hetkellä juuri se fysiikka astuu ehkä. Toki mitä pidemmälle mennään, niin koko ajan enemmän kuvioihin. Juuri vaikka Jaajo saa kovia ykkösiä, jos Tuukka vaan saa kontrattua palautettua sen varmasti keskelle, niin hän on vahvempi. Voidaan ehkä jopa pitää pienenä ihmeenä, että Jaajo johtaa erää 4-1 tai johti. Joo, kyllä siinä oli mä yllätyin, mä kyllä sanoin tuossa just, että saattaa Tuukka saattaa tämän toka erän vielä selkeästikin, mutta tosiaan Jaajo pääsi. Tietenkin siinä on vähän, että kun sä oot voittanut eka erä, se oli se iso. Eka erä oli iso, se oli pitkä, niin kuin ounasteltiinkin, että saattaa olla pitkä ja se Tuukka veisi, niin siinä alussa yleensä se seuraava erä tulee semmoinen hetkenne. Mutta tässä nähdään just taas, peli on niin kuin kääntymässä ja nyt vaan niin katsotaan, miten Tuukan hermo kestää. Tuukankin pikkasen vielä, kun se on rohkeampi, mutta sieltä taas helppo tupla Jaajolle, niin nämä syö myös itseluottamusta. Kyllä, nyt on sitten murtopallo jo 3-4 kavennukseen ja Jaajolle toinen tupla tähän gameen ja niitä ei
ole varaa antaa. Ei ammattilaiskiertoilla eikä myöskään radiojuoteja otteluissa. Ei, tässä on ehdottomasti on tilanne se, että jos Tuukka tähän nyt murtaa ja onnistuu pitämään suhteellisen helposti ehkä oman syöttöön seuraavaksi, niin sit se on taputeltu, että jaa, tulee kyllä todennäköisesti paukuttelemaan ja näin se käy. Toinen tupla perää ja nyt tässä todennäköisesti tullaan näkemään, että Tuukka pitää tässä nyt tämän oman syötön ja ehkä hakee vähän semmoisia ylilyöntejä. Ja sitten taas seuraavalla jaajon syöttövuoroa, niin varmaan niin lyö kaikki peliä. Todennäköisesti voidaan tulla näkemään 2-3 tuplaa myös siinä. Katsotaan kuinka käy. Mutta nyt on myös iso game, ei tässä enää pieniä gameja olekaan. 3-4. Syötömurrot tasan. Nyt Tuukka tulee verkolle. Mutta on hieno lobby. Hyvin Tuukka kuitenkin hakee. Nyt nähdään sitten ratkaisua. Se on mestarillinen. Joo, tossakin mä olisin Tuukkana lähtenyt suoraan vaan juokseen verkoon, koska Jaajo joka kerta hän vaan tökkää sen tuohon etukenttään. Et saman tien, kun huomasi, että Lopi jäi Tuukan lyhyeksi, niin ei muuta kuin eteen vaan. Koska siinä tapauksessa Jaajo olisi mässänyt sen kovaa, niin se olisi tullut joka tapauksessa ulkona siitä pisteestä. Jopa tämmöisistä voisi välillä Tuukka harkita jo verkolle tuloa, mutta esim. Tämmöisestä. Ja nyt Jaajo lähtee tekemään pistettä. Se on yleensä silloin, se on joko menee läpi tai sitten tulee virhe. Ehkä useammin kuitenkin tulee virhe. Joo, siinä esimerkiksi Jaajo on nyt tietysti, kun hän huomaa, että Tuukka ei tuu verkoon, niin pitäisi käyttää sitä hyväksi. Eli tuossa esimerkiksi slicea vaan tuonne ihan takaviivalle sinne jalkoihin tai sitten toiseen kulmaan. Tuossa on Tuukalla on yksi, mitä koitettiin tuossa joo, niin esimerkiksi kun hän lyö kämmentä, niin kuten huomaatte, niin hän hyppää joka kerta, kun hän lyö kämmentä, niin vähän siitä lähtee tehoja sitten pois. Että kun hän saisi pikkasen liikettä eteenpäin, niin astus niin sanotusti lyödä sitä kämmentä, niin saisi tarkkuutta ja painavuutta siihen lyöntiin. Toistaiseksi totta kai nyt on pärjännyt vielä hyvin. Niin, Rysty on selvästi Tuukan se parempi puoli ja hän lyö aika komeastikin. Mä vertasin tuossa Andy Murrayn rystylyöntiin. Hän näyttää vähän Andy Murraylta mun mielestä jollain tavalla. Vähän tämmönen Scotti. Oi, mikä tulinen iskulyönti poka osumalla. Tasa 30 nyt on iso game, isoja pisteitä. Nyt on isoja pisteitä, kuten huomataan niin kuin Jaajonkin liikkeestä tavallaan, että Tuukka kyllä silloin kun pallo on tulossa häntä kohti, niin hän liikkuu hyvin pallosta poispäin ja sitten tulee palloa vastaan. Jaajo taas monesti, niin kuten huomattiin, niin lyönnit lähtee aika paljon kainalusta, eli kun sitä jalkatyötä ei ole, niin pallo tulee usein syliin ja se tietenkin vie tehoja ja tarkkuutta siitä pallosta hyvin pitkälle pois. Mitä sanot tähän perällä? Siellä on nimittäin nyt Tuukalla tiukka tilanne Jaajolla. Murtopallo 5-3 johtoon. Tämä on ehdottomasti se, mihin Tuukka ei ole saanut tätä päästä. Ja tämä tulee just siitä, että sit sä rupeat liikaa varmisteen. Toikin oli tavallaan helppo koholyönti ja se meni aika karkeastikin pitkäksi. Eli aika anteeksi antamattomia virheitä tällä hetkellä Tuukalla. Kakkosyötällä käynnistyy tämä tiukka tilanne ja sieltä tulee tupla ja tätä voidaan sanoa ihan sulamiseksi. Joo, tämä oli nyt se ehkä pahin, mitä Tuukka olisi voinut tehdä, mutta on edelleen. Hänellä on edelleen se mahdollisuus, koska tiedetään, Jaajo yrittää varmasti nyt tällä syöttöllä lopettaa tämän erään. Joten nyt, sikäli mikäli se ykkönen ei tipahda kenttään, niin kyllä mä luulen, että tämä jatkuu tämä erä vielä. Niin kuin nähdään, molemmat pelaajat nojailevat jo siellä polviin. Mä veikkaan, että Jaajo nojailee ihan oikeista syistä ja Tuukka enemmän ehkä henkisistä voinneista. Hän on tällä hetkellä tietää sen, että jos hän nyt menettää tämän erän, niin jotenkin tuntuu, että Tuukalla ne paineet tuntuu enemmän. Hän niin kuin on kuitenkin jollain tavalla ennakkosuosikki ja ajattelee, että tämä olisi pitänyt hoitaa jo kahdessa erässä ja nyt kun se menee kolmanteen, niin mitä vaan voi tapahtua. Joo, se on ehdottomasti jo just tällä tavalla toi tilanne ja täytyy sanoa, että tietysti tempo tässä nyt ei mikään älyttömän kova ollut tässä ottelussa. Et siinä mielessä Jaajollakin saattaa olla vielä paukkuja, että hän myös tietää, hän on yleisöpelaaja, että hän totta kai näyttää myös pikkasen ehkä yliväsymystä, mitä hän ei välttämättä ei siltikään ole, koska tiedetään, että yleisö katsoo ja siinä saattaa olla tämmöistä pientä silmälumetta ja totta kai se saattaa myös vaikuttaa vastapuolen kaveri, joka ajattelee, että jaha, siellä on väsy puserossa, mutta kuten huomataan, niin kyllä Jaajo edelleen tulee pallon mukana, mutta tässä pallossa huomataan, kun se jalkatyö puuttuu, niin näistä käy. Niin, tässä on ihan tiukkaa analyysiä, kyllä. Ja siinä nähtiin, että tuo jalkatyö tuonne varsinkin taaksepäin on vähän vaikeaa Jaajolla, mutta tuli mieleen tuosta, että vähän tämmöistä ehkä feikkaa tuota väsymystä, niin vähän Novak Djokovic-maista sellaista muka murtumista ja sitten hän iskeekin kuin kobra.
Joo, siinä on ehdottomasti tuommoista ja tiettyä semmoista Fabio Fognini-maisuutta myöskin on havaittavissa. Ja tietenkin yksi ehkä isoimpia virheitä, mitä tuossa nyt hieno viivalyönti oli muuten jaa siinä pitkin linjaa. Ja sitten tässä nähdään jälleen kerran, tämäkin todella helppo virhe, eli ei tulla siihen tarpeeksi ajoissa siihen palloon ja keskitytä siihen lyöntiin. Sama näkyy tuossa lopissa, mitä hän lähti peruuttamaan, niin kuten huomattiin, hänen kroppa oli suoraan kohti verkkoa, kun se pitäisi kääntää kylkiasentoon. Vähän liian niin kuin seisovi aloin juuri laiskasti ottaa ja silloin käy näin. Ja nyt on tullut pari helppoa virhettä tähän gameen, millä pitämällä voisi tulla erä kotiin. Ja onko 0-40, eli 3 murtopalloa Tuukalla. Tässä justiin nähtiin, nyt Tuukka itse asiassa palautti vähän kovempaa. Eli hän oikeasti lähti vähän niin kuin palauttaa sitä palloa, eikä vaan tuuppaa. Ja heti palautus, kun se tulee pitkänä, niin sehän on yhtä kuin lyönnin teho. Ja se tuli suoraan jaajon jalkoon ja heti helppo virhe verkkoon siitä jaajolta kakkoslyönti. Hyvin lähtee lyömään rystyä. Nyt nähdään sitten, tulee verkolle. Upea lyönti ja vaikka Jaajo siis lyö upeasti, niin mielestäni Tuukka vähän hiipii. Sinne täytyisi mennä nopeammin peittämään. Siinä jää liikaa kenttä auki myös sinne, koska hän ei pääse napakiin verkkoon tarpeeksi nopeasti. Vähän varovaisesti. Joo, se on ehdottomasti tässä. Mä peräänkuulta, että Tuukan pitäisi tulla nimenomaan verkolle, koska näissä keimeissä varsinkin silloin vastustaja todennäköisesti herpaantuu. Mutta tässä nyt selkeästi Tuukka löi sen pallon suoraan jaajon syliin ja lähti silloin verkolle, eli mikä tarkoittaa, että se oli ihan hepponen se hyökkäyslyönti. Mutta sieltä tulee game kuitenkin kotiin, näin ollen Tuukka kaventaa 4-5. Kuunnellaan yleisöä, niin ainut, joka taputtaa tällä hetkellä Juha Perälä. Eli yleisö on selvästi Jaajolinnamaan puolella tässä, mutta ehkä nämä altavastaan asema voi olla tässä tilanteessa Tuukan ehkä etu jopa. Niin, tässähän on ehkä semmoinen mielenkiintoinen, että yleensä kun on altavastaja jossain pelissä, niin silloin nimenomaan yleisö on sen altavastajan puolella. Mutta toisaalta meillä on myös toinen asetelma tässä, että pitkän linjan aamulypsyn kuulijoita on lehtereillä, niin varmasti he ovat ajatelleet niin, että koska Jaajo nyt sitten lopettaa, niin tavallaan tämä on semmoinen hyvä läksiäislahja, mikä hänelle tästä mahdollisella voitolla siunaantus. Kyllä, varmaan myös ehkä tuo ulkokuori ja semmoinen sympatia on sitten siinä, että Tuukkahan näyttää melkein huippu-urheilijalta. Ehkä ei nyt ihan Jaajosta voi sanoa samaa. No joo, ehkä siinä on semmoinen tämmöinen pieni ero, mutta täytyy sanoa, että Jaajo on kyllä nämä viime kuukaudet ja muuta, niin siellä on erilainen elämänrytmi ja elämäntavat, että kyllä hän on tässä niinku pistänyt itseensä selkeästi kondikseen, että nämä, jotka me käytiin vielä pelaamassa silloin oman aamulyksyn aikaa, niin oli vähän erinäköinen J. Linnonmaa, että tälläkin hetkellä niin kuin huomataan, edelleen virtaa löytyy sieltä. Ja tässä nähtiin nyt sitten oikea oppinen, että jalkatyö tulee sinne verkolle, saa pallon tarpeeksi korkealta ja anna sen vajo, että tässä oli niinku hienoa tekemistä. Joo, tämä on hyvä pointti todella monella amatööripelaajalla. Mitä hiljaisempi se pallon lento on, niin yleensä sitä. Ja hyvin tuli jäi verkolle, mutta kuten huomataan, nyt oli vähän liian helppo, niin siinä oli lopetuspaikka. Ja nyt mennään. Mitä tekee Tuukka? Hyvin jäi vielä liikkuu, mutta ei enää. Taitaako tilanne olla nyt 30-15 ja tilanne siis 4-5 gameissa. Ja joo, on aika poikki, toi oli fyysinen palloralli. On, ja tässä on just se, että tavallaan niin kuin, mitä hitaampi se pallo, niin sitä nopeampi itse asiassa jalkatyö pitäisi olla. Eli meet hyvään asemaan. Monet ihan amatööripelaajat tekee, ne ajattelee, että nythän tässä on aikaa, kun pallo lentää hintaasti. Silloin sä oot myöhässä, kun se lyönti lähtee. Sä liian passiivisesti meet palloon, ja nyt tulee helppo palautusvirhe jaajolta. Niin, toi on tommonen ajan paradoksi, eli aina kun on aikaa, niin tulee kiire ihan arkielämässäkin, ja kun ei ole aikaa, niin ajoissa. Se on justiinsa näin. Nyt katsotaan mielenkiintoista, mitä lähtee tekemään Tuukka aggressiivisesti. Pitäisi olla hyvä tuonne joko jalkoihin tai pitkin linjaa saman tien verkolle. Katsotaan, mitä nyt Tuukka tulee verkolle. Ja sieltä yrittää ohituslyöntiä. Ja tilanne on 5-5. Ja nyt näyttää Tuukan kannalta sitten aika hyvältä. Hän oli 1-4 tappiolla ja nyt viimeiset 5 gameja niin hoitanut ne aika lailla niin kuin noin 4-5. Joo, kyllä tämä menee nyt aikaisen käsikirjoituksen mukaan, mitä mä tuossa maalailinkin. Toi edelliseen lyöntiin nopeasti, pakko sanoa sen verran, että siinä oli just se, että Tuukka löi jalkoihin pikkasen aikaa, eli hän olisi päässyt lopettamaan sen varmemmin sen pallon, kun olisi lähtenyt heti verkolle. Toki hän sai nyt lopputulos, tietenkin tuli sieltä joka tapauksessa toi voitto. Mutta nyt mielenkiintoista, että mennäänkö me sillä, mitä mä tuossa äsken teesasin, että nyt kun Jaajo lähtee syöttämään, hän on väsynyt. Hän haluaa lopettaa tämän pelin ja saattaa ehkä mielessä miettiä, että jos mä häviän tämän, niin sitä hävitään kunnolla. Eli hän saattaa lyödä sillä tavalla erittäin kovia myös kakkossyöttöjä, sikäli mikäli ykkönen ei putoa ruutu.
iso hetki. Nyt tulee todella jännittävä 11 game toisessa erässä. Tilanne 5-5, seuraava game voittaa. Jälleen yhden game päässä erävoitosta. Ja jos se pelaaja on kerava ihme, niin sitten se on myös otteluvoitosta. Ja nyt, miten Jaajo pystyy kasaamaan nämä heikot hetket ja nollaamaan tilanteen, tietää, että hän alkaa olemaan selkä seinää vasten. Tuukalla sinänsä ei kuitenkaan niin paljon hävittävää luonnollisesti, koska avauserä voitti. Joo, kyllä tässä nyt tullaan siihen, että ajan päässä pyörii myös ajatus se, että totta kai se on hieno, jos sä voitat erään, sä saat vähän momentumia, mutta mies tietenkin tuntee itse parhaiten oman kondiksensa. Ja jos nyt sikäli mikäli on, että tuossa ei sitä Lapin lisää hirveästi ole, niin hän myös tietää, että vaikka tämä menisi kolmanteen erään, mutta totta kai hän ajattelee, että hoidetaan tämä kakkoserä, että sikäli mikäli jos nyt on niin, että aika loppuu kesken tai muuta, niin hän saa ainakin sieltä sen yhden erään, mikä tietenkin on paljon kivemmat sitten lukemat 1-1 tai 2-1, kun että olisi 2-0. Niin kova jälkipyykki tästä varmasti, kun alkuun pari vuotta puhuttiin, että ottelu järjestetään, niin tämä, se voi ehkä kertoa vaikka 5-10 vuotta tästä varmaan jutella. Joo, kyllä tämä tulee varmasti menee pitkään ja totta kai Tuukalla siihen on etulyöntiasema, koska hän jää vielä tuonne radioaalloille, niin hänellä on pikkasen siinä vielä sitten varmasti oma herkkupalaa palloteltavana itsensä kanssa. Nyt nähdään, katsotaan meneekö niin, että jos ykkönen ei tipahan, lyökö jää jo kakkosta silläkin riskillä, että niitä tuplia tulee. Niin nyt. Voi olla, että niitä tuplia on verran paljon tullut, että hän laittaa vaan palloa kenttään, mutta katsotaan. Nyt on upea ykkönen, 131 kilometriä tunnissa. Siinä oli hyvä ajatus, mutta hyvin sai Tuukka jälleen rystypuolelle. Mä oon puhunut tästä, että Jaajon pitäisi hyökätä enemmän sinne kämmen puolelle. Joo, ihan ehdottomasti. Nyt Tuukka selkeästi myös laittoi. Hän palautti hyvin, erittäin kovatempoisen palautuksen. Myöskin hänen kakkoslyönti oli kovatempoinen. Tosi Jaajolla on nyt ykköset pudonnut, mutta katsotaan mitä nyt Tuukka... Ei, poikki kentä. Nyt se tulee kuitenkin upeasti paikasta olla Janon kämmen volleilla, mutta vähän oli hepponen toi hyökkäys. Joo, siinä on selkeästi, mutta mä luulen, että siinäkin on paljon sitä jännitystä Tuukalla. Että ei ihan selkeästi vapaudu toi peli missään vaiheessa, mutta tietenkin jos tää riittää, niin lopputulos ratkaisee. Se on juuri näin ja ehkä kuitenkin tärkeä Tuukan tilanteessa, että se pallo laitetaan sitten kenttään, vaikka vähän hiljaisempana. Joo, se on justiinsa näin, koska jokainen lyönti, minkä Jaajo joutuu nyt tekemään, niin paineet on ihan valtavat sen lyönnin onnistumisen suhteen, joka sitten taas tietenkin lisää sitä epäonnistumisen riskiä. Ja tilanne on siis 0-30. Iso piste ja nyt 3 murtopalloa, 6-5 johtoon. Joo, nyt tässä aletaan sitten elää niitä lopun kuuluisia lopuna ja hetkiä, että todennäköisesti Jaajo nyt laittaa tähän aika isoa syöttöä peliin molemmilla syötöillä. Ja tietenkin se, että miten Tuukka hermo sitten, koska pelin lopettaminen, se on myöskin aina erittäin vaikea asia. Se on vaikein asia tenniksessä. Ottelua ei voita ennen kuin matsipallo hoitaa. Ja se on väärin ja näin 6-5 johtoa Tuukka Ritokoski tässä vaiheessa. Muuten ihan tämmönen off-topic-aihe, niin puolten vaihdot on vähän radiojuontajilla vähän ehkä hakusessa. No siinä on varmaan myöskin ajatella, että kuntoon säästyy, kun ei tarvitse koko ajan raota kenttään toiseen päähän, mutta että mielenkiintoista. Epäsäännöllisesti herrat vaihtaneet. Nyt on 6-5 ja tämän pitämällä Tuukka on mestari. Ja upea rystylyönti, tyhjä osa kenttä. Joo, kyllä se nyt näyttää siltä ja huomataan tuossa ja tietysti itsekin pahoittelut kielenkäytöstä, mutta huomaa, että kun kunto ei riitä, niin Tuukka käyttää oikeasti kentän leveyttä hyväksi. Eli ehdottomasti nyt vaan kakkonen kenttä ja sen jälkeen kun Jaajo palauttaa, niin sitten vaan puolelta toiselle palloon. Jaajo laittaa pallon vauhtia. Aivan takarajalla on ja näin 2 pisteen päässä otteluvoitosta johtaa tätä ottelu toista erää 6-5 ja tilanne tässä gameissa 30-0. Juha Perälä, mitkä tuntemukset tällä hetkellä? No tietenkin, totta kai mä oon iloinen itseni puolesta, koska tää on mennyt just niin kuin mä oon tän käsikirjoittanut tän ottelun. Tietenkin mä otan tästä nyt isoimman kunniaa. Tuukka saa voiton, mutta että kyllähän mun jäätävät analyysit ja pelin maalaaminen etukäteen, niin se kuvastaa tietenkin mun ammattitaitoa. 40-03 perättäistä ottelupalloa. Ratkeako kamppailu kenties tässä? Ja nyt, vai pystyykö Jaajo vielä sinnittelemään? Nyt tulee hyvä rystylyönti ja ottelu on päättynyt. Tuukka Ritokoski voittaa 6-3-7-5. Ottaa yleisö haltuun. Meinasi antaa sen lipsua ja ottelu olisi ollut ihan erinäköinen. Juha Perälä, mitkä... Tämmönen yhteenveto vielä tästä kamppailusta.
No joo, niin kuin sanottu, niin se eka erä, no tiedettiin, että se tulee ensin kyllä pitkä ja tiukka, ja se tulee olemaan myöskin ratkaiseva, erityisesti Jaajon kannalta, että jos Jaajo se häviää, niin todennäköisesti sitten saattaa olla myös koko ottelun tappio edessä. Ja sitten taas tässä tokassa erässä, vaikka Jaajo meni se 4-1 johtoon, niin kuin puhuttiin tuossa noin, niin ei meinaa vielä mitään. Tuukka on koko ajan kuitenkin hyvin Jaajon syötön päällä, kondis on Tuukan puolella, että nyt vaan keskittyy siihen pallokenttään, ja sitten rupeaa pikkasen viljelemään sitä eri puolelle kenttää, ja näinhän siinä nyt sitten kävi. Kiitos paljon Juha Perälä kommenteista. Kiitoksia, kiitos itsellesi. Kiitos. Näin on ottelu päättynyt. Tallinn tenniskeskuksessa Tuukka Ritokoski nappaa siis 6-3-7-5 voiton. Ottelu kesti tunti 15 minuuttia. Ja näin tämä kamppailu. Kiitoksia kaikille kuulijoille. Minä olen Veli-Matti Veli-Vellu Markkanen ja Juha Perälä tosiaan kommentoi tuossa äsken tätä.